Mahjong on 4 pelaajan käsien muodostuspeli, jota pelataan tiilillä. Hyvin samantapaisesti kuin pokeri, Mahjongissa tarkoituksena on saada muodostettua käsi, joka sisältää 4 settiä ja 1 parin. Tiilien sekoituksen jälkeen jokaisen pelaajan eteen asetetaan 4 niin sanottua muuria. Muurien tarkoitus on toimia periaatteessa pelin keston näyttäjinä, ja muurista myöskin nostetaan käsiin tulevat tiilet. Mahjongissa vuorot merkitään tuulien mukaan: itä, etelä, länsi ja pohjoinen. Itä on aina jakaja. Pelin alussa muurista nostetaan vuoron perään tiiliä, kunnes pelaajilla on 13 tiilen käsi. Mahjongissa on 3 maata, ja näiden 3 maan lisäksi myös niin sanotut arvotiilet. Maat ovat kirjoitusmerkit, pisteet ja bambut. Arvotiilinä toimivat tuulet ja lohikäärmeet. Pelin alussa Mahjon käsi näyttää esimerkiksi tältä. Kun peli alkaa, jakaja eli itä poistaa kädestään 1 tiilen. Tämän jälkeen muut poistavat tiilen vuorollaan ja nostavat muurista uuden tilalle. Tämä jatkuu, kunnes pelaajalla on kädessään 4 settiä ja pari. Mahjon kädet muodostuvat kahdenlaisista seteistä: chi ja pon. Chi tarkoittaa 3 tiilen suoraa, ja pon tarkoittaa 3 saman tiilen settiä. Voit pelin aikana varastaa puuttuvia tiiliä setteisi seuraavalla tavalla. Chi, 3 tiilen suoraan, voit varastaa ainoastaan edelliseltä pelaajalta, yleensä vasemmalla puolelta istuvaltasi. Pon, 3 saman tiilen settiin, voit varastaa keneltä tahansa, kunhan teet sen ennen tiilen pelanneen pelaajan vuoron vaihtumista. Löytyy vielä yksi erikoissetti nimeltään Kan, mikä tarkoittaa 4 samaa tiiltä. Tähänkin voit varastaa puuttuvan tiilen keneltä tahansa. Riichi, mistä japanilainen mahjong on saanut nimensä, tarkoittaa sitä, että pelaaja ilmoittaa panostamalla 1000 pistettä olevansa 1 tiilen päässä voittavasta kädestä. Eli hänellä on kädessään mitä luultavimmin 4 settiä ja toinen puolikas parista, tai häneltä puuttuu 4. setistään 1 tiili. Peli päättyy, kun pelaaja joko nostaa itse muurista tiilen, joka muodostaa hänelle 4 settiä ja parin, tai joku toinen pelaaja täydentää hänen 4 settiään ja parin. Vaikka mahjongia pelotessa 4 setin ja parin muodostaminen on perusperiaatteena, se ei kuitenkaan aina riitä.
Tavoitteena on muodostaa ennalta määritettyjä käsiä, joita löytyy ihan liikaa. Kuitenkaan jokainen käsi ei voi voittaa, ja mikäli tietyt ehdot kädessäsi eivät täyty, et tule saamaan yhtään pisteitä, ja käsi on laiton. Mahjong-pisteet määräytyvät niin sanottujen jakujen ja minipisteiden mukaan. Helpommat kädet antavat vähemmän jakuja, ja vaikeammat, harvinaisemmat kädet enemmän. Tavoitteena tietenkin saada mahdollisimman arvokas käsi. Minipisteet muodostuvat kädestä löytyvien ponien ja kanien määrän mukaan. Myöskin se, onko kätesi suljettu, vaikuttaa minipisteiden määrään. Suljetulla kädellä tarkoitetaan sitä, että et ole kierroksen aikana varastanut yhtään tiiltä. Suljetut kädet yleensä ovat arvokkaampia. Jokainen pelaaja aloittaa 25 000 pisteellä, ja pelaaja, joka 2 kierroksen itä ja etelä jälkeen omistaa eniten pisteitä, voittaa koko pelin. Kierros vaihtuu, kun jokainen on ollut jakajana vähintään. Jokainen on ollut jakajana kerran, ja palataan alkuperäiseen jakajaan. Mikäli jakaja voittaa käden, hän pysyy jakajana, kunnes hän häviää.